No niin, puhutaan sitten hetki hiomapapereista, hiomatarvikkeiden tärkeydestä tässä maalipinnan hiomisessa. Eli nyt me ollaan sitä appelsiinia poistettu ja niitä roskia tuosta Porschesta. Ja mä kävin tuossa automaalitarvikekaupassa ja mulle suositeltiin tämmöistä uutta saksalaista hiomapaperia ja mä otin niitä muutamaa karkeutta ja mä ajattelin, että no eihän tässä ole mitään, että ei näissä ole varmaan mitään ihmeellistä. Se oli mulle siinä, kun mä kävin muita tarvikkeita vähän maaleja ja semmoista hakea, niin mä sain samalla niin kuin nämä paperit siinä. Ja tää on ollut ihan tuskaa tämän kanssa. Siis tää on ollut niinku, ja sit kun mulla oli hirveä nippu tätä, niin mähän tietenkin vaan, että no, pakko se on vaan jatkaa. Ja mä hion. Ja tämmöisellä pienellä paperilla, niin mä tein aina suunnilleen ton kokoisen alueen. Jokainen voi kuvitella, että se ei ole kovin iso alueena. Tää paperin hioma puoli, se rupeaa heti, kun sitä alkaa hinkkaamaan, niin se rupeaa heti murenemaan tonne paperin alle. No sit kun meillä on se paperi tuossa maaliin vasten, ja sit siellä on se paperista irronnut hiomamuju, niin jokainen voi kuvitella semmoista paakkuuntunutta hiomamujua siellä välissä, että miten tasalaatuinen se hiomajälki silloin on. Ja mä oon niinku taistellut tän kanssa. Mulla on näitä niinku täällä lattiat täynnä tätä kamaa, ja nyt ne onneksi loppu. Ja mä aloin jo epäilemään omia taitojanikin, että mä oon näitä kumminkin nyt aika paljon vesihionut näitä autoja, ja mulla ei ikinä ollut tämmöistä. Tää oli nyt niinku paras saksalaista, mitä saa. Ja ne onneksi loppu, niin mä sit kävin hakee Mirkan vastaavat taas. Ja yhdellä paperilla, jos mulla meni noita, tosiaan ton kokoinen alue, yksi tollanen, niin mä tein koko oven yhdellä tämmöisellä Mirkan vastaavalla karkeudella. Hioman jälki älyttömän paljon tasaisempi. Siis se on niin tasalaatuinen, sitä on kiva tehdä, kun sä näet koko ajan. Siinä ei tule semmoista, jokainen ymmärtää, jos aletaan hiomaan ja sitä paakkuuntumista on ja sitten sulla tulee pieniä painepisteitä, niin se kaivaa semmoisia ihmeellisiä jälkiä, niin tää tulee ihan nätisti tasaisesti koko ajan. Tasalaatusta niin kuin se pitää ollakin, se on todella tärkeää. Niin toi on ihan vessapaperissa kelpaavaa, toi paras saksalainen, ja mä palasin takas suomalaiseen Mirkaan, ja tällä me tehdään tää loppuauto. Tietää jo tässä vaiheessa, tää nopeutuu tää homma ihan älyttömästi. Laatu tulee menee tasalaatuisempana koko ajan, ja sitten se tuskailu jää pois siitä, ja me päästään sitten taas niinku seuraavaan vaiheeseen nopeammin, ja turvallisemmin, ja tarkemmin, ja paremmin. Et satsatkaa niinku, ei tarvi, en mä nyt myy Mirkaa kellekään, mutta niinku, testatkaa erilaisia, niin näkee nämä erot, että mitä se oikeasti se hiomatarvikkeen niinku, tärkeys tässä on. Et mä en voinut uskoa, että noin huonoa on vielä, tehdään tänä päivänä. No tänä päivänä tehdään paljon huonoa, mutta onneksi näitä Mirkoja vielä saa, niin nyt mulla on näitä nippuja, niin tämä loppuauto tehdään sitten Mirkan voimalla. Eli siinä on nyt kuljettajan ovi hiottu tuohon kahvan kohtaan asti 2-tonnisella. Se on hyvin tasainen. Ja tosiaan täällä meillä on jo sitten vähän niin kuin valmiimpaa osastoa ja on toi niin herkullisen näköistä sitten kun päästään tohon vaiheeseen taas. Mutta nyt tosiaan kun meillä on oikeat hiomapaperit, kunnon laadukkaat kamat siihen hommaan, niin me päästään tähän lopputulokseen taas loppuautossa paljon nopeammin. Mutta jatketaan työstämistä. Eli miten mä hion aina, niin mä laitan ton paprun toisen reunan ihan tohon paperin reunaan vasten, niin silloin se paine on myös tasainen, että sinne ei jää niinku roikkuu. Tää toinen puoli on tavallaan niinku se ei hio mitään, että se on niinku vähän ilmastoa lärpäke, mutta nyt mulla on niinku tavallaan tasainen kohta tossa. Ja sitten mulla on tossa vähän liukastetta. Ja nyt mulla on niinku tavallaan, mä oon sit tonnisella mennyt näin päin, niin nyt mennään 1,5 tonnisella näin päin. Ja ei hirveitä painetta tarvii olla, mutta kumminkin semmonen, että tää pysyy niinku tasaisesti tätä alustaa vasten tää hiomatuki ja hiomapaperi.
Ja sitten tosiaan aina välillä muistaa pysähtyy, kuivaa, kattoo, ja niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin aina kun me nähdään, että tämän suuntainen naarmu on poistunut, että meillä on enää tämän suuntaista jäljellä, niin saman tien lopetetaan ja siirrytään eteenpäin. Et yhtään enempää ei kannata hioa. Sitä väriä on niinku ihan turha, mutta mä oon nyt tehnyt tässä sen verran pitkään jo tätä autoa, niin mä tiedän nyt aika hyvin, mulla on aika hyvä käsitys, että kauan mä hion tätä näin. Siinä on nyt 4 tonnisella ajettu epäkeskolla. Näkyy hyvin, että kiiltoaste nyt ei ole ihan sama luokkaa. Mutta nuo valokuviot rupeaa tuolta hahmottua, että ne on suoristunut tosi paljon. Ei mitään, nyt vaan koneellinen kiilotus sit siihen ja päästään hommas eteenpäin.
No niin, pieni tietoisku vesihiomisesta ja tässähän ei siis tosiaan mitään maagista sen ihmeempää, työkalut on hyvin alkeelliset tässä kohtaa mutta lähinnä justiin niin ihan vinkkinä vaan kaikki, ketä tätä haluaa kokeilla ja on varmaan kokeillutkin, niin sitä appelsiini, nyt ollaan tietenkin tehty paljon roskan poistoa kanssa, mutta sitä appelsiini kun lähdetään poistamaan, niin appelsiinihan on aina semmoista niin kuin vuorta ja laaksoa, ja se tulee niin kuin semmoisena epätasaisuutena siinä auton pinnalla, ja jos ajatellaan, että me pelkästään kiillotuskoneella lähdetään sitä oikaisemaan, niin se kiillotuskone aina myötäilee sitä vuorta ja laaksoa. Se pikkusen loiventaa, mutta se ei höylää sitä niin kuin suoraksi. Ja sitten me voitaisiin niin kuin pelkällä paperilla tietysti pärjätä, että jos ajatellaan, että me pelkällä paperilla, mutta silloin meidän sormista tulee aina semmoista painopisteitä sormien alle, ja ne sormen päiden kohdat kaivaa aina enemmän kuin sit se muu lappu siinä. Ja sitten kun meillä on tämmöinen niin sanotusti jäykkä kumi, tämä on ihan siis kumimattoa, mikä on leikattu tällaiseksi biitiksi. Meidän sormien paine, mikä me painetaan täältä takapuolelta, niin se jakautuu tämän kumin kautta tasaisemmin. Ja meidän hiomapaperin kontaktipinta pysyy mahdollisimman tasaisena koko ajan maaliin vasten. Ja silloin tavallaan, kun tämä on niin jäykkä tämä hiomatuki, niin se leikkaus on niin kuin tosi tasainen. Eli silloin me höylätään maasta huippua koko ajan niin kauan, että se huipputekstuuri hävii siitä, sinne laakson pohjalle. Ja sitten sen jälkeen me vaihdetaan paperiin. Me tiedetään, että no nyt me ollaan niin appelsiini poistettu. Ja sitten sama, että pitää paperi saada pysymään ja istumaan tässä niin hyvin, että se ei niinku tavallaan sit niinku pyöri ja elä tuossa, kun se on maaliin vasten, että se on semmoinen niinku löysä matto siinä, vaan se pitää olla tiukasti tuossa välissä. Niin silloin se hioma jälki on aina tasalaatuisempaa. Mutta ei mitään. Ihmeessä kokeilemaan. Ja siis kaikista tärkeintä auton kiillottamisessa ja vesihiomisessa on hyvä fiilis.
nyt lähdetään sitten tätä apukuskin puolen takanurkkaa täältä ja täällä on samanlaiset roskasulkeiset luvassa kuin tuon toisenkin puolella. Mä en tiedä miten ne tuosta kameraa tulee nyt, mutta mä otan tuolla kännykällä vähän videoa, tuntuu että sillä saa aina paremmin, mutta tukeva appelsiini ja paljon roskia, että siitä se lähtee taas. Tämä valaistus, mitä mä tässä käytän, on mä käytän paljon tätä otsalamppua. Tää on ihan näitä Scangripin perus otsalamppuosastoja. Ja syön oikeastaan se, että mullakin on valaistusta vaikka minkälaista. Ja paljon käytän näitä Scangripin valoja. Ja jos ajatellaan, että mä käyttäisin tätä tähän näin, niin tässä hiomavaiheessa niin tää niinku tavallaan rupeaa tulviin liiasta valosta tää pinta. Ja mun on hirveän vaikea niinku erottaa enää sitten mihin suuntaan mikäkin hiomanjälki menee tässä kohtaa. Niin mä en tässä kohtaa niin mielellään käytä näitä, vaan mä käytän tätä ja sitten mä käytän ihan kattovaloa. Sekin näyttää itse asiassa tässä valaistuksessa tosi hyvin. Mutta se on aina niinku käyttökohteessa, käyttötarkoituksessa, niin kaikkeen on omat valaistukset ja sitten me päästään aina auton värisävyn mukaan lämpimiin ja kylmiin valoihin ja sitä kautta taas löydetään uusia tapoja tarkastella sitä maalipintaa. Mut tässä mulla on tosiaan tää, se on mulla koko ajan tuossa hioissa päällä ja mä pystyn siinä seuraamaan koko ajan niin reaaliaikaisesti, missä tuo mun hioma jälki menee. Ja
Sitten sen jälkeen aina justiin pois pyyhinnän jälkeen niin mä tarkastan vaan, että se on niinku seuraavaa vaille valmis, seuraavaa vaihetta vaille valmis. Niin, näin se homma niinku menee eteenpäin koko ajan niinku luonnollisesti, mutta tosiaan semmoinen niinku liikavalo, niin se vaan niinku rupeaa tulvimaan, tai niinku tää menee vähän niinku tukkoon tavallaan tää maalipinta, että siitä on vaikea enää erottaa. Et sitten noi valot on taas hyviä, ja siinä vaiheessa kun kiilotetaan autoon, missä on muutamia naarmuja, niin niiden yksittäisten naarmujen hahmottaminen on noilla tosi hyvä. Ja sitten toi antaa semmoista vähän niin kuin aurinkoa vastaavaa valoa. Tää on tosi kylmä valo, mikä tässä on, mutta tää sopii tämän värin kanssa esimerkiksi tosi hyvin. Niin mut kannattaa aina kokeilla, että minkälainen valo toimii mitenkin ja mitä se näyttää. Ja eri valot näyttää erilaista lopputulosta tai tilannetta siitä, niin kannattaa kokeilla kaikki eri variaatiot ja katsoa, mikä toimii itselle missäkin. Sen takia kannattaa olla useampia erilaisia valoja, että yksi valo ei välttämättä kerro aina koko totuutta. Got a lot of time, don't wanna let it slide. About to get and see it like such a nice sooner. Look at all the stars. Tell me where you are. 오늘이 지나면 후회를 따윈 없어야 하잖아. Hold up, got a good feeling. Can't sleep, my heart is beating faster than usual. Thrill in the city lights. Break free, gotta make a run. Cause the night is way too young. It's only begun, just let all your problems go. This just feels so right. 빛을 따라가. Got a lot of time, don't wanna let it slide. About to get and see it like such a nice sooner. Look at all the stars. Tell me where you are. 오늘이 지나면 후회를 따윈 없어야 하잖아. London, Paris, New York, and Tokyo, Seoul City, yeah. I'll take you to the place where you feel alive. 네가 좋을까? 춤추는 너의 발 멈추지 않을 말. 밤이 가기 전에 It just feels so right. 빛을 따라가. It just feels so right. 빛을 따라가. Got a lot of time, don't wanna let it slide. 반짝이는 see it like such a nice sooner. Look at all the stars. Tell me where you are. 오늘이 지나면 후회를 따윈 없어야 하잖아. Got a lot of time, don't wanna let it slide. 반짝이는 see it like such a nice sooner. Look at all the stars. Tell me where you are. 오늘이 지나면 후회를 따윈 없어야 하잖아. Sitten meillä olisi vielä tää tavaratila kansi jäljellä. Muuten alkaa olla auto oikastu tuo maalipinta. Ja ihan sama jumppa jatkuu tässä. Paljon roskia, paljon appelsiinipintaa. Ja ei siinä mitään. Ekana taas höylätään ja hiotaan ja kiilotetaan sitten. Ja oikeastaan tämähän nyt näyttää niinku simppeliltä tämmönen tavaratila kansi, että tää on niinku suora pinta, mutta tässä on muutama kohta. Esimerkiksi tämä kohta tässä, kun mä ajetaan täältä näin, niin tätä pystyseinämää vasten, niin tavallaan kun me tehdään tätä reunaa, niin tää on pakko teeppaa huolellisesti tästä, että me pystytään koneella ajamaan vasten tossa ja
hioma suuntaan nyt niin, että mä menen tonnisella näin päin ihan sen takia, että ne syvimmät urat ei tule näin päin tähän reunaan. Ja 2 tonnisella kun tullaan näin, niin se on helpompi ottaa taas sit 3 tonnisella pois. Ja sitten tää ihan nurkka täällä, jos ajatellaan, että meillä on 90 nurkka ja pyöreä laikka, niin se ihan kulmahan jää pois ja me joudutaan menemään sitten noille pienimmille koneille, että me saadaan oikeasti nämä kiilotettua täältä siististi. Mutta tää on nyt se isoin näkyvin asia tässä julkisivussa, niin hoidetaan se nyt ihan samanlaiseen kondikseen kuin toi oli tuo muukin auto, niin sitten me päästään työntää tää auto tästä ulos ja sitten otetaan pöydälle noita irto-osia sitten, niin päästään helmat ja spoilerit ja puskurit tekemään sitten irto-osina. Got a lot of time, don't wanna let it slide. About to get and see it like such a mess sooner. Up to now, look at all the stars. Tell me where you are. 오늘이 지나면 후회를 따윈 없어야 하잖아. Hold up, got a good feeling. Can't sleep, my heart is beating faster than usual. Thrill in the city lights. Break free, gotta make a run. Cause the night is way too young. It's only begun, just let all your problems go. This just feels No niin, nyt taas niin kuin 4 tonnisen asti hiottu ja mulla on edelleen nämä teipit tässä. Nyt kun mä ajan tuolla suoravetoisella rotarilla tämän leikkausvaiheen tässä ja sitten itse asiassa vähän viimeistelenkin sitä tolla vielä, niin mä pystyn vähän nojaa tätä teippiä vasten tässä sitten, niin mulla ei ole sitten niinku vaaraa, että mä tätä pystyseinämää tässä saisin puhki millään, mut ei mitään, pannaan rotari käyntiin ja ajetaan tähän kiilto. Sitten sen jälkeen mä en tätä nyt ihan viimeisen päälle viimeistele vielä, että tästä tulee niin paljon vielä, näille ei ole tehty mitään näille muille puolille eikä tälle, niin sitä hiontakamaa lentelee vielä tuohon päälle niin monet kerrat, että jätetään se ihan viimeinen viimeistely vielä sitten ihan loppuun, mutta niin nyt tehdään tää, niin me saadaan nämä teipit tästä sit pois ja päästään taas sit hiomaan näitä täältä ja kyllä se siitä tulee tosi siisti. got a lot of time, don't wanna let it slide. About to get and see it like such a mess sooner. Up to now, look at all the stars. Tell me where you are. 오늘이 지나면 후회를 따윈 없어야 하잖아. Got a lot of time, don't wanna let it slide. About to get and see it like such a mess sooner. Up to now, look at all the stars. Tell me where you are. 오늘이 지나면 후회를 따윈 없어야 하잖아. Sen pituinen se nyt tässä kohtaa ja tää nyt oli meidän eka projekti tänne YouTube-puolelle ja mä yritän latailla sitten niitä vanhoja videoita sieltä Vimeon puolelta jollain aikataululla tänne ja tää tosiaan tää lähtee tästä nyt kasaukseen tää auto. Se on nyt kauttaaltaan vesihiottu ja tehty tuommoinen rotari 2 steppi siihen ja sitten kun se on kasattu, se tulee uudestaan tänne ja sitten tehdään niin kuin viimeisen päälle se pinta. Sitten on lasit paikallaan, niin me pinnotetaan lasit ja maalipinta tietenkin ja vanteet ja varmaan vähän muutakin pikkujuttua tehdään vielä tämän auton kanssa. Sisustaan joudutaan sinne tekemään muutamia juttuja. Mutta se tulee olla oma juttunsa sitten, että meillä on paljon muuta tässä välissä mitä tehdään ja pyritään nyt niistä ainakin osasta tekemään sitten vastaavanlaista videokamaa ja niin laitellaan niitä tänne YouTubeen ja tosiaan meillä on Instagrami finaldetail.fi, sieltä tulee vähän semmoista nopeampi temposta
päivittelyyn ja mutta ei mitään, tosi kiva kun katsoit jakson ja ensi jaksossa nähdään taas. Kiitos.